Tämän videon topikki on biisin kirjoittaminen ja sen demottaminen. Tervetuloa kanavalle, jos olet ensikertalainen. Tämä on biisintekijän kanava, jossa ei ole aikoihin ollut tähän liittyviä videoita. Oikeastaan en ole koskaan tehnyt ihan tämän kaltaista videoa. Ja tässä tulee semmoisia vinkkejä, tips and tricks ja semmoisia juttuja. Ja videon tarkoitus on inspiroida biisin tekemiseen. Niin katsotaan ihan ekana näitä elementtejä, yleisiä asioita ja mitä mulla on tuolla mun musiikkihuoneessa, miten mä aion tämän homman selvittää kunnialla läpi. Okei, aloitetaan. Itse asiassa tärkeintä on biisin tekeminen, ei siitä puhuminen. Se on yksi pointti. Mutta ja nykypäivänä tähänkin asiaan voi saada opetusta. Ja Tubessa on muuten kanavia, jotka on ihan omistautunut tähän tehtävään. Kannattaa tsekata. Siinä tuli tämä yleinen juttu. Sitten toinen juttu on se, että jos musisoi, niin osa, jotka musisoi, ei ole kiinnostunut tästä koko jutusta, että tekee jotain omia biisejä. Ja sitten on taas toisaalta niitä, jotka on tosi paljon kiinnostunut tästä. Ja jos ajattelee, että pitäisi nyt jotain instrumenttia hyvin osaa tai semmoista, että pääsisi asiassa alkuun. Se ei ole kovin olennaista niin kuin siinä mielessä. Se on ainoa, missä se tulee olennaiseksi, että riittääkö ne taidot siihen itsensä ilmaisemiseen. Ja nykypäivänä on kaikkia tietokonepohjaisia juttuja, että tavallaan vaikka ei osaisi soittaa, mutta osaa käyttää välineitä, niin pystyy jopa tuottamaan biisejä. Mä en kuulu itse siihen koulukuntaan, koska mä oon soittaja ja haluan soittaa. Ja mahdollisuuksien mukaan aina itse asiassa tehdä myös tallenteet niin kuin live-meiningillä. Eli se on yksi juttu. Okei. Sitten nyt mennään tähän ihan niin kuin biisi. Ja sitten tuohon oppimiseen on toinen juttu se, että ne, jotka musisoi, tai vaikka ei musisoiskaan, niin mehän kuullaan koko ajan biisejä. Ja se on itse asiassa aineistoa, joista me voidaan oppia. Instrumenttia, kirjoittamista, laulamista, oli se ihan mitä tahansa tähän biisin tekemiseen liittyvää juttua, biisin rakenteita ynnä muuta. Ja sitten on tietysti se, että on itsellä joku mielimusa, genre ja sen tuntee paremmin. Eli jos se on referenssi, niin sieltä voi aina hakea referenssiä. Ja kyse ei ole siitä, että matkii, mutta kaiken voi niin kuin analyyttisesti katsoa, että okei, miten tämä biisi on nyt tehty. Tuosta lähtee, tuossa on toi riffi, tuossa on säkeistö, kertosäkeistö ynnä muuta. Tämmöisiä juttuja. Mutta nyt mennään ihan tähän yleiseen juttuun. Eli biisi. Mitä on biisissä? Ennen puhuttiin aina, että ja nytkin, jos on teoston asiakas, niin sinne tulee sävellys ja sanoitus. Ja biisissä on sävel ja sanat. Ja mutta nykypäivänä on tullut tämmöinen uusi koulukunta, niitä sanotaan trackereiksi. Ja ne on erikoistunut siihen, että ne tekee komppeja tavallaan. Eli on niinku trackeri, säveltäjä ja sanottaja. Että jos tekee niinku tämmöisiä kimppajuttuja, mitä mä oon itsekin tehnyt muuten. Mä oon oikeastaan semmoinen
yksintekijä, tykkään siitä, ja mutta olen tehnyt myös kimppajuttuja, eli niin, asiat voi jakaa. Ja mutta biisi, jos ei puhuta nyt laulu Sav San, okei, sulla on, jos menet yhteislauluun tai kirkkoon, laulat virsiä tai tällaisia juttuja, niin siinä ei ole sitten näitä paria muuta elementtiä. Eli biisissä on rytmi, soinut, sanat ja melodia. Ja nämä neljä peruselementtiä, että jos ajattelee sitä, että otat kitaran tai soitat pianoa, niin sä soitat jossain tietyssä rytmissä tiettyjä sointuja. Sitten on se melodia ja sanat. Ja näistä elementit, rytmi ja soinnut siihen biisiin, tämä menee jo sitten tuonne sovittamisen puolelle tai soitintamisen puolelle, niin sitä pohja tai sen biisin säveltä sä voit eri lailla harmonisoida tai rytmittää. Mutta sanoissa on rytmi ja se on yksi tekijä, että siinä mielessä sävel ja sanat, niin se kahlitsee sen biisin. Mutta tätä voi ajatella sille, että jos ajattelee kaikkia biisejä, niin jos tämä on 100%, ja oikeastaan me ajatellaan aina, että sanat ja sävel, niin se on niin kuin 100%, mutta onko se tälle, että jos ajattelee kaikkia biisejä, ja sitten sitä, että mihin ne perustuu, perustuuko sanoihin vai melodiaan vai johonkin kompisysteemeihin ja tämmöisiin, ja mikä se on se prosentuaalinen jakauma. Eli jos ajattelisi silleen, että teen nyt silleen melodia, joka on 25% tästä biisistä ja sanat ja tolleen, niin toimiiko se? Eli tavallaan aina joku osa-alue on niin kuin lainausmerkeissä jää taka-alalle ja joku toinen juttu tulee etualalle. Mutta siis tavallaan, että jos nämä jutut saa hyvin tehtyä, niin se kokonaisuus on hyvä. Mutta tämä on liittyy enemmän siihen sitten sen biisin, kun se sävel ja sanat on valmiina, niin sen demottamisen tai äänittämiseen ja kaikkea tällaiseen juttuun. Ja tänään tämä on siinä mielessä hauska juttu myös itsellekin, koska mä en tiedä yhtään, mitä mä oon tekemässä, mikä biisi syntyy. Mä itse asiassa muuten tein englanninkielisen version tästä samasta aiheesta. Mä tein semmoisen biisintekosession ja dokumentoin, jos joku siitä on kiinnostunut. Ja siinä on myöskin oli se sama tilanne, että en mä tiennyt yhtään, että mitä syntyy. Ja tuli biisi sitten tehtyä. Ja nyt on ihan sama. Nyt mä rupean tekemään biisiä. Ja tässä samaan aikaan, kun mä teen biisiä, niin tulee sitten niitä ajatuksia, okei, mitäs mä oon tehnyt. Ja tällaisia vinkkejä siihen, että miten pääsisi alkuun, koska tuli just mieleen tuossa, mä kuulen, että ulkona on kauhean melu. Se ei liity tähän nyt, että on biisiä tekemässä, mutta jos on äänittämässä, niin se ei ole se otollisin juttu. Ja sama on kirjoittamisen se, että mikä sopii itselle. Pitääkö varaa aikaa, pitääkö laittaa kalenteriin joku kohta, että okei, nyt mä kirjoitan biisiä. Se on yksi. Sitten jotkut uskoo siihen, okei, se tulee se inspiraatio, ja sitten kun mä vaan sitä odotan. Mutta mä voin kokemuksesta sanoa, että
On, joskus tulee inspiraatio, mutta se, että jos haluaa tehdä biisin, niin se on vaan ruvettava tekemään. Ja sitten se tekeminen jossain kohtaa, kun hyvin menee, niin tulee se flow. Ja se flow, se ei monesti kestä niin kuin siinä mielessä kovin kauan. Ja sitä flowta pitäisi antaa sen flown tulla. Ja sitten sen jälkeen vasta rupeaa sitä analyyttisesti miettimään. Ja tässä, mikä on tärkeää, niin kannattaa tietysti, jos kirjoittaa tai puhelimeen äänittää tai tälle, että pitää sen niin kuin siinä mielessä, että pystyy tallentamaan. Kirjoittamisessa on se ongelma mun mielestä, että jos tulee nyt joku hyvä juttu mieleen, ja siinä kohtaa, kun sä rupeat kirjoittamaan sitä, niin se flow kaikkonee, koska sä keskityt siihen kirjoittamiseen. Et äänittämisessä on mun mielestä se etu, että anna tulla kaikki diipadaapat, mitä tulee, ja sitten kun tuntuu, että okei, nyt ei tule enää mitään, niin sit sä voit mennä siihen, ja se, mitä sä kuulet, niin se tavallaan jamittaa sun kanssa, ja sä kuulet sitten sieltä ehkä ihan uusia juttuja. Ja silleen se, niin kuin se etenee. Ja sitten se biisin rakenne, sitä rupeaa näkemään, okei, tässä tulee tämmöinen biisi. Ja antaa niin kuin sen sattuma tavallaan määritellä sitä. Okei, jos ajattelin, että on joku kova ammattilainen, niin saattaa olla niin, että ne nyt päättää jo, että me nyt tarvitaan joku kesähitti, ja siinä on intro lähtee nyt tai kertosäkeistä puolen minuutin jälkeen, ja kaikki tällaisia rakenteellisia juttuja. Ja se on muuten yksi, minkä takia sitten kun laittaa radion päälle tai tulee uutta musiikkia, miksi kaikki kuulostaa siltä samalta, just sen takia, koska sitä tehdään tietynlaiseen formaattiin, mutta tässä mistä mä nyt puhun, niin se on ihan, voisi nyt ajatella, että maalaa taulua, että sä maalaat semmoisen taulun, kun sä haluut, ja sit tulee semmoinen, kun tavallaan, että sieltä tulisi sun sisintä siihen juttuun, ja tämä on yksi myös sellainen hommeli, että tämä on aika tämmöinen mystinen juttu, että vaikka ei uskoiskaan. Joka kerta sä voit tehdä laulun ihan vaikka tästä mikrofonista, ja 1-2 sä huomaat, että sieltä tulee joku syvempi juttu siihen mukaan. Tätä kannattaa silleen tarkkailla. Tässä oli nyt tämä alku, ja saattaa olla niin, että mä tässä videon aikana vielä hyppään tiettyihin teemoihin ja laitan sitten näitä otsikoita, että mikä on niin kuin tärkeää, että huomaan, että nyt kun mä tein tätä suomeksi, niin tämä puheripuli on ihan mieletön. Eli mennään asiaan. Tuosta voisi näyttää, mitä mulla nyt on tässä. Näkyy mikrofoni. Mikrofoni tietysti tuohon äänittämiseen. Ja tuossa, jos haluaa jotain vinkkiä nyt mikrofoneihin, niin mä käytän dynaamista mikkiä. Eli nämä kaikki konkkamikit, jos ajattelee, ettei ole sellaista huonetta, mikä olisi dempattu, tai sitten sanotaan, että tulee tuolta ulkoa melua, niin nämä suodattaa sen pikkasen pois. En sitä itse aikaisemmin sille ajatellut, että ajattelin vaan, että hei, konkkamikki, että ne on hyviä, ja kaikki studiot käyttää, mutta pitää aina ajatella, että missä tekee. Mutta mulla on tässä piano,
Ja se on tosiaan, se ei ole mun instrumentti. Mä tein muuten sen englanninkielisen videon sävelsin pianolla. Ja ehkä siitä tuli siitä biisistä sen takia semmoinen kuin siitä tuli. Sitten tämä mun äänitysvehje on tämä Zoomi 8-raita. Etu on se, että sulla on se 8-raitaa ja pitää sitten soittaa ja siinä oppii soittamaan ja niin kuin siihen olennaiseen keskittyy, että ei ole mitään 100-raitaa, että laitapas vielä sinne jonkun käkikellon tuohon mukaan vielä. Sitten mulla on toi rumpukone tuossa. Katsotaan, jos se tulee tähän vielä mukaan, mutta mulla itselläni tähän tuotantoon oli nyt, on tietysti ideoita, että olisi kiva saada eri instrumentteja ja tällaista bla bla, mutta niin kuin loppujen lopuksi tämä on nyt kyse siitä, että tekee biisit ja niin kuin esimerkkimäisesti tulisi sinne inspiroivaa energiaa kaikille niille, jotka on jotenkin jumittunut ja itselläkin on joskus jumittunut, että tietää, että tämä ei se ole niin helppoa kuin miltä se näyttää. Että mä itse lasken, että kirjoittamisprosessiin, jos mä nyt aloitan, niin 4 tunnin päästä biisi on valmis. Se äänittäminen, se on sitten taas kokonaan toinen työmaa, että siihen voi käyttää paljon enemmänkin aikaa. Ja biisin kirjoittamiseen, totta kai me ollaan kuultu kaikki nämä jutut, että siihen meni 5 minuuttia ja ennen kuin tyttöystävä tuli, kirjoitin biisin ja sitten on näitä, jotka on vuositolkulla, kuukausitolkulla tehnyt ja, tai näinpä unessa biisin ja kaikkia tämmöisiä juttuja, mutta niin kuin se on silleen, että mä itse lasken, että kyllä siinä se puoli päivää menee, että saa sen niin kuin läpi ja on tyytyväinen, että okei, nyt mulla on biisi. Mä tarkistin just tuossa noin alkuhöpinät ja nyt mennään itse asiaan siinä mielessä, että erittäin tärkeä pointti, jos on aina ajatellut, että on vaan sävel ja sanat, niin kannattaa miettiä soinnut ja rytmi. Eli tavallaan näistä jokainen tekijä on semmoinen, mistä voi aloittaa biisin tekemisen. Ja mulla itselläni on se, että jos mä ihan tätä silleen analyyttisesti mietin, niin mä tarviin soinnut, mistä mulla lähtee niin kuin, melkein aina koko juttu. Ja sitten tulee rytmi ja sanat ja melodia on ehkä se sitten viimeinen juttu, mutta konkretia niin kuin siinä mielessä, että se rytminen ja harmonia maailma vie mitä kautta mä teen biisejä ja mikä sitten mua inspiroi. Ja englanninkielisessä videossa mä käytin sitä metodia, että laitoin rytmin. Eli tavallaan, että jos ajattelee, että on bändimaailmassa, niin jammaillaan. Ja sieltä alkaa sitten muodostua juttua. Ja sen takia, jos ajattelee vaan, että okei, mä soittelen rytmiä tämmöistä, mutta se voi olla niin kuin tuollaisessa kimppajutussa, mistä mä jo mainitsin, niin olennainen juttu. Hei, mä haluan jonkun kivan rytmin, niin alkaa muodostua sointuja tai melodioita tai sanoja. Tai sitten jollekin toiselle voi olla se, että mä tarviin sanat, että mä rupean kuulemaan melodiaa. Tai toiselle, joka kirjoittaa sanoja, että kuulisi hyvä melodia ja siihen rupeaa kirjoittaa sanoja. Joka on kaikista vaikeinta muuten näistä osa-alueista on se, jos nyt esimerkiksi on vain sellainen, joka kirjoittaa tekstejä
siis lainausmerkeissä, jos on vaan sellainen. En niin kuin tarkoita niin kuin siinä mielessä, mutta jos on keskittynyt siihen, että kirjoittaa tekstejä, niin valmiiseen melodiaan tekstin tekeminen on kaikista vaikeinta. Toistepäin se on helpompaa sen takia, koska sanat, siellä on aina rytmi. Ja sitten riippuen siitä, niitä sanojakin voi eri tavalla rytmittää. Ja sitten sieltä alkaa muodostua itse asiassa melodiaa. Eli siinä on yksi tämmöinen vinkki. Eli jos mä nyt sanon, että esimerkiksi tänään kirjoitetaan biisi. Tai jos mä sanon tänään kirjoitetaan biisi. Tai tänään kirjoitetaan biisi. Siinä on erilainen rytmijuttu. Tai sitten jos mä sanon esimerkiksi tänään kirjoitetaan biisi. Siinä jo huomaa sen, että voi eri tavalla rupeaa lähestyä kaikkia juttuja. Eikä oikeastaan biisin tekeminen ole sen kummallisempaa. Sitten kun siinä on se rytmi, niin se rupeaa sitten tietyllä tavalla kahlitsee. Ja melodia. Ja sanoissa on se, että sitten jos mennään vielä niin kuin syvemmälle, niin on olemassa painotukset ja on olemassa tärkeimpiä nuotteja. Eli sen takia esimerkiksi on tämä formaatti, joka on, voi olla ihan älytöntäkin, mutta jos ajattelee pop-musiikkimaailmaa, monesti kertosäkeistöt ja ne korkeimmat nuotit, niin ne on just siellä. Ja se, mikä on se tärkein juttu tänään, niin se on siellä. Ja sitten kaikille jää mieleen se tänään. Mä haluan sen uuden biisin, jonka nimi on tänään.